No niin, ei tarvitse mullikoida, tosin mulla ei mikään kauhean herkkukäsi ole, kun multa puuttuu se punainen mana. Mutta suuri osa on mun pakankorteista on mustia ja vihreitä, että näillä ländelköä. Jos ei nouse punaista manasourcea, niin pitäisi nousta ainakin sitten niitä kortteja, niin tätä pystyn käsitellä jo ländeillä. Kaveri mullikoi uuteen. Mä oon neljään niin kuin mäkin äsken. Ja sitten tuli kans lisää pelattavaa. No, toinen tuli aika plankkonosta. Nyt on kaikki värit ja kolme manaa. Tuulisi jotain tulevan. Mastiffi. No, varoitsin taas. Ja hyvä. Erinomaista. Mutta voidaan pelata sitten tänään. Ehkä haluan palata tämän transportin ensin, koska mä haluan, että mulla on regenerausvaraa sitten tullut varoitsille. Eikä tässä ole just nyt tällä hetkellä minkään näköinen kiirekään. Kolme tappia ei tuu. Pystyy ilmaan. Sitten kun jossain vaiheessa nousee se punainen source, niin pääsee pelaamaan noita muitakin spellejä. Jos tuo nyt hyökkää, niin mähän voisin sitten tuon transportin säkätä ja sitten mä tietenkin voisin blokata tuon ja sitten regeneroida tämän varoilta sinne. Käytännössä treidaa sitten transportin tuohon noin, mutta sitten jos siellä on joku poltto, niin se on hassusti, mutta mä en tiedä tajuako toi sitä edes. Ei se välttämättä sitä tajua. Jos siellä on joku poltto, niin se on sitten pahaittu joka tapauksessa. Tai niinku, että todennäköisesti mun varautsi kuolee kuitenkin. Mun tää Morgbursti, millä mä saan sen takaisin. Koitetaanpas tämmöstä. Ainakin niinku, onko sillä, ei ollut instantti polttoa aikaan, että Annihilating Fire ihan se asti voi. Joo, ei se varmaan jollain yksinkertaisesti taju, mistä on kyse. Sitten vaan, koska hirveesti ei oo mitään tekemistä täällä, niin mä pistän sitten kaikki munat taas saman koriin, rupen ajaa sitten seiska. Arresti ja se huutos. Tuolta mitään. No kyllä punaista manaa tarvittaisi. Mulla ei tullut mitään 6 punaista korttia tai jotain, että aika jännä, että onnistuu just ne nouse. No ei se mitään, se on tämmöisellä, kun pelaa useita värejä, niin se aina välillä sitten käy näin. Mut kyllähän muuten se aika monta on sitten muun värisiä kortteja. Kun joku uhkanuutis, niin mä en häviä sitten smaittiin, että se on kevästöjen länti. No hyvä, nyt ei tarvitse miettiä smaittia. On säkättävää täällä kyllä. Sitten 2 letaalia äijää täällä on sitten tarjolla ja kaverilla on 5 manaa. Joo, mutta on taas yhden vuoron. Ihan hyvä.
ei olisi tuota ländiä olisi tarvinnut. Joo, mulla on 20 laitteja, että tää kyllä täällä käsikortilla. Mun kuitenkin se on tuo Helixin rangilla toi kaveri, niin ei tässä nyt. Jos se life gainia saa, niin mä veikkaan, että mä kyllä nostan kyllä sen punaisen manan ennemmin, kun mä oon hävinnyt tämän pelin. Että tota. Ja sitten vaatii life gainin siihen, että se ei kuule tuohon Helixiin. Edelleenkin mun kaksi letaalia äijää täällä, että se joutuu nyt sitten. Okei, jos Imps tarkoittaa sekin vaan sitä, että se pystyy treidaamaan tuon Crown Warriorin. Okei, jos Impsin ja se joutuu jumppaa tuolla justi. Mitä siimettä se nyt teki? Ei sillä ole mana aina. Ei se ole saanut unleashata tuota. No, ei se nyt väliksi sitten ole lisää kunnosta lappua. Tämä on sitten hyvin helppo tämä näin, kun tuota. Jos tämä pitänyt jättää 6-5, niin se olisi voinut sitten treidata. Että sun paljon tuolla toisella, mutta miten tämä sitten päättyy näin. Olisin mä tämän pelin varmaan voittanut jo taas. Siinä olisi tullut pulannut mun. Ei varmaan ollut voitto kovin kaukana. Okei, kakkosrundille pääsi.